Sammutuspeitettähän käytetään joko palavassa astiassa olevan tulipalon sammuttamiseen tai sitten sähkölaitteen. Ja käyttö on hyvin yksinkertainen, että otetaan sammutuspeite säilytyspussista, levitetään se ja otetaan peitteestä siten kiinni, että sammuttajan kädet jäävät sinne peitteen suojaan. Ja sen jälkeen lähestytään sitä palokohdetta ja lasketaan varovasti peite siihen palokohteen päälle huolehtien sillä tavalla, että se peite suojaa itseä koko ajan. Peite siihen päälle ja käännetään ympärille ja palo tukahtuu siihen.